Ah, Mick wasn't muted, but I don't know why it didn't work at first. I had to click it again on Streamlabs to get it work. Okay, I hope it is working now. Semmonen perus striimi aloitus härä tähän alkuun. But hello, Spooky Candy. And welcome to the stream. We've just started this retro game marathon and we picked this game first. How familiar are you with it? I think some boss fights we might struggle something. Some of the boss fights in this. No, näyttää oleva, että tässä kato kohti ei ole ollenkaan, mutta sitten kun se menee, niin se vaan hidastuu. Okei. Miten? No ees kuole. Kahdesta mitään. Hold on the slowdown. Ah, it doesn't matter. Yeah, it slowdowns almost every time the enemies come up in the screen. When we are only two, then it's not. Then it's not slow. Okay. That's nice. Vitsi mikä laki! Tää kuoli. Ja voitte minut tulla nurkkeen. Tulepas tänne ylös. Täällä yllällä kun pyssyillä käy, niin se on aika turvallista touhua.
Come here. Die. Die, you rabbit. Ei uskalla mennä toi. Dead. Easy. Easy boss. Tää mulla kun menee jo kaakki lisäärit. Ei nyt. Mä tutin. Tosta ois saanut 5 vissiin ja tällä 3 kun siitä saatusta. Here's the bomb. Look, it has blue and red wires coming out of it. We have to cut one of the wires to defuse it. But what happens? Blah blah, we are doomed. Which one should I cut? Red or blue? Hurry! Are you sure? Yes. No. Phew! Fake bomb on it. Ei se voi varmaan mitään väliä. Samaa kumman oli. Se on vaan kun todellinen game over. Perkele. Nyt sinä kuulit. Nyt menee joku yksin menee. Nyt se ei laggaa mulle tää peli. Se kaksin pelinä laggaa, mutta paljon enemmän. Liikkaa ruudulla. Ei, pääsitkö sä peliin, jos sä painat jotain tiettyä... Sä voitkohan sä ottaa multa elämää, kun jossakin jälleen sä pystyy. Up and start, jotta... Nope. Katoppa jostain Game Bugsista lukkeri, jos tossa on puheen siinä lähellä, kun ei siinä ole joku. Eikö mukaan? Yleensä se on vain joku pleikka starttita sen. Tai päästiköhän sä sitten seuraavassa kentässä sitten niinku peli. Nyt joku yksin peli. Alaako vähän huono? Ennen tällä ohjelmalla palaan jo. Tai nyt on jopa lagitus se kautta. Aha. Pitäköhän se saada niinku noin... Pitäköhän olla tässä niinku joo. Niin, että pitää olla tässä, että niinku se heittää tuo... Vittu kun se mennään tuo... Onko se välillä slaidaa tosta ja välillä ei? Se tekee joka toinen kerta tuo slide. Ei te teikkä, kun tekee sen ihan perään välikästä. Slide. Miten sä oikeesti pääset pelliin? Pakko sen nyt jotenkin on päästä. Sitten kun pausella... Pystytkö se sitten tai pystytkö sinä antamaan jostain napista? Niin... Näin. Onko missä miten kontinuoitu vaan itse? Nyt kehittäis kaikkia eläimiä kuluttua. Thank you.
oot yksin. Se vähän tympätä kuuppi, kun ei noin äkkiä kuollisi. Et ole sen takia kuluttanut eläimiä. Sä et tiedä. Ei, en. Ei kerätä muuta. Aikataulut ei pidä. Tää on se, että ei ole. Pysyä aikataulussa. Se on näyttää yksillä yhdessä. Eikä. Se vaan liittelee kuin. Ei näyttänyt. Mielestäni tämä olisi vähän helpompi kuin tuota se ykkönen, ainakin se loppu niin kuin tässä, tai siis siinä ykkösessä on paljon vaikeampi. Eikä sekä nyt älyttömän vaikea ole. Easy buzz. Mä voit sitten siellä chattia lukke, jos ei. Semmonen muistuva, että tässä pystyis tulemaan siihen peliin mukaan, mutta puheppa sitä internetin syövereistä. Tai sit se on vaan sen kontinuoinnin jälkeen. Monty, what's Zipper saying? Well, love, he says. Hey, the fat cat and his henchmen headed in the warehouse by the dogs. Ai vasta kontinuen jälkeen. Lukiko siellä sitä? Montakos kontinuetissa? Luulen, että ei pysty toiselta voimaan elää niin, että josta modatussa versiossa pystyy. Ah, okei. Okay. Welcome, my little rescue rangers. I waited a long time for this. Fat Cat? The one and only. Fat Cat, you stole the urn of Pharaoh. That's right. And it's full of ancient evil spirits. When I release them, I'll rule the world. You'll never get away with this, Fat Cat. And what will you do to stop me? You are in a giant refrigerator. You'll be frozen solid in 3 minutes. Ha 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 ha. It's a high guy. Ah, that's what we are going to do. Deathless.
Creaky, there's a ghost everywhere. Fat Cat must open the urn. Look, they're coming from the warehouse. You mean the warehouse is haunted? Pull yourself together, Dale, the ranger. Yeah, and those ghosts are goo ghosts. This must be the Spooky Candy's favorite level. Huijaus oli se. Spooky. Very hard, boss. No, saatana, tule! Random. Miks se tekee vaan tuota? Drop those balls! Samaisesti tässä yksi DuckTales 2. Yksi ihan randomi bossi, mikä se saa kiitärsyä. Tuonne tuli käypäni, se on 5 minuuttia tämän äästä kanssa. Joo, tää taitaa olla tämmönen tosi RNG-based. Tässäkin bossissa saattaa olla monella se, että tullu resetti. Vähän sama homma kuin Tailspinissä se yks bossi, että tekee sen tietyn patternin. Niinpä. Sitten jotain helppoja bossia, mutta ollut tähän. Oliko tässä näin helpot nää bossit? Mä ajattelin, että nää vois olla ne, ne vaikeimmat tässä pelissä. Missä olisi sitten tullut? Tässä vettä sen myöhemmin. Mä oon yhtä helppo kuin ensimmäinen. Nyt se robotti ei ollut niin helppo se. Eikö se robotti ollut se viime? Se robotti kissa mun mielestä. Se vika boss. Tässä kakkosessa. En minä muista enää sen kehän. Se oli viimeinen boss. We did it! All the ghosts would disappear soon. Don't you rescue rodents ever learn? Oh, it's Fat Cat. Come out here and face us. Are you a cat or a mouse? Not so fast, strangers. If you dare to face me, come to amusement park. I'll be waiting. Oh, that Fat Cat. We gotta stop him. Wait, Dale. It smells like a trap to me.
You're doomed, Rescue Rangers. I control this entire amusement park. You'll never capture me. Oh yeah? Don't bet on it, fat cat. Ha, you need 3 keys to enter my control room and they are all hidden in different parts of the park. Have fun. We've got to get the keys. Righto, Dale. Joo, elikkä tämän jälkeen se tuli niinku 4 kenttää pelausko jäljellistä. Speedrun all the way. Nyt meinas tulla eka lipsaus. Se kakkossa pystyi kovaimmin heittämään noita paleikaa. Niin kuin vauhilla. Joksi. Se on ihan hyvä, ja se tekee enemmän damaakeakin sitten kuin johonkin tekeihin, jotka on niinku... Jotka kuolee kahdesta niinku periaatteessa normi laatikosta. Fuck, dilli. Going to die here. Give me some energy drink. Elä! No just siihen. Elä siihen. Nyt taittaa tulla ekaa kuolemi. Tästä ei vielä. Mites tämä on? Okei. Okei. Ei, saatana, se tullakin tuosta, kun mä ajattelin, että tullako se yllältä vai mistä. Onko se tullut aina tosta? Vai tulleekohan se aina? Ottakohan se damakkeen tuohon, jos heittää niin, ettei tarvii päähän heittää. Ahaa, se hyppääkin välillä. Tarvitko hyppiä tässä vaan niinku? Tässä on taas. Come on! First key. Where to next? Western world. Hurry. Powder. What? Tässä kuollaan nyt. Mitenköhän tämä menti? Tää sillä voi ajaa. Joo. Ilmeisesti joo. Ei, pitää hidastaa just muissa. Tuli vähän vahingossa. Mitä?
Se heittää irti tosta, niin on hyvä. Hei. Huhhuh, se oli jo lähellä. Köpeeksi. Vittu vielä. Hei. Näin. Nyt on vaikka jo vähän päästä kärryille tästä ideasta, mitä se pitää tehdä. Tuolla ylhäällä. Pitäisiköhän mun olla tuolla, jos et edes saa niitä muuta kaa. Pitää sua! Heitä nyt tuolla. Heitä nyt tuolla. Tässä on kyllä aika paljon tämmösiä RNG-elementtejä. Varmaan tänäkin on aika RNG sitten, että mitenkään. Ei se liikkuu sitten. Oh, just. Easy. Tänään tuntiin pitäis mennä. No pitää nyt helposti. Mitä tuntiko sulla on tällä? Joo. Tunti oli laitettu. Se on hyvä näitä. Muistanko tämän jälkeen vielä? Se saattaa olla. Silti on nämä jatko-osat niin hyviä kuin pensi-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 
Sanoppa semmonen videopeli, missä on kakkososa parempi kuin ykkönen. Jonka mielellä äkkiseltä voisi olla parempi. Mikäs vika on Zelda ykkösessä? Castlevania 2. Ai saatana. Castlevania 2. Se ihan hyvä, mutta... En tiedä, on niitä varmaa. On. Vaikkeet lääkkiä keksiä. Niin, ei tälle kerto äkkiseltämiä. Tuun tämä. Tuolta. No miten jäs vitussa minä saan sen tuolta? Sitten tuu tuolleen tekee tommosia raivojuttuja tekee. Helvetin vaikkee tuohon niinku ajoittaa tuohon väliin just tuo. Nyt sua on kuule vaikka kuolla tää. Tähän väliin lukattu sinne vastaukseen. Missä?
se pysähtyy tuohon, niin näet sinne palliin ja sitten se... No, kun se tulee noin nopeasti. No nyt se on aika kohdalla. Tuosta kohti on aika lailla semmoinen biotek kohti. Pixel biotek kohti. Joo, tuossa kohti. Leppo. Yksi elämä ennen. Kohta päästä kuule continuele. Onkohan tuo RR continuele mukaan merkki? Eikö meillä yhtä continuele ole? Voiko meillä olla meillä yhtään continuele? Voisiko olla, että en tää ole yhtä continuele? Ei kyllä kukkutelisikö kausissa. Mm. Se on sinne ostettu. Niin. It's unlocked. Open the door. We got you now, fat cat. The rescue ranger are here. Hey, he's gone. Where did he go? Look at everyone. A secret passage. Let's go. Be careful. This could be our last stand. Let's go rescue rangers. Tämä on se muista demaattikosta. Viikeistä. Ai, on sitten pitänyt heittää, että sillä paljon. Tässä se kaivoskenttä on semmonen, ei ehkä nyt vaikee ollu, mut semmonen ainut, jos se nyt oikeesti joutui vähän niin... Vittu! Tajunnut, että se kääntyi just toiseen suuntaan. Ei se otakaan sitä remakkeja. Ei. Kuulis luukkaan. Pitkä kenttä. Oh, yllätti vittu toisen kerran. Vittu toisen kerran. Okei. Pitää sitten juosta. No ei pysty juosta. Kato, kun yrittää juosta, niin käy noin. Sitten minä laatimassa olen piilossa. D. A.
Okay. Welcome, Rescue Rangers. I've been waiting for you. Kuinkahan monessa videopelissä sanoo viimeinen bossi sanoo I've been waiting for you. I have the ultimate weapon, the fat cat robot. Joo, tämä oli vähän semmoinen vähäkin ikinä muistuttaa sen nämä bossi, että ei tämä nyt ollut ihan niin helppo. Saahan kuolla jo. Niitä pommeja jotenkin heitellä siihen. Se piti ajauttaa näitä pommeja tänne. Niin. Tää ei soha, että se pitää ottaa sille, että se räjää. Niin, just siihen kohtaan. Niin. Tää on sekunti vielä lämmin. Mitä nyt näin helppo voi olla, että se nyt ottaa muutakin varmaan liikaa? Ei se tee. Teikkö. Ei vittu, kun minä ajotan sen aina tuohon vaan sen hypyyn tuohon. Teikkö se tuo? Niin, mutta ei se tuo. Tämä muistaa aina se, kun se tulee se. Mutta mä nyt vähän vaatin koko ykkösen viimeinen bossi, kun siinä ei tarvitse kuin säästä päässä kovassa. Okei, se jottaa. Tää on lasten peli. Melekki. Vähän liianaks. Ai saatana, tuo on vähän silleen tuo käsi, kun se tullut tolle. Innoittavasti. Siinä se hyppy pitää ajoittaa voittaa. Tuhjaa bossi. Sitten kun kohta kyrää, niin alusta taas tämä paska. Joko se kuoli? Eikä se vielä kuoli. Sitä lähti vaan. Vähän armoni. Tää on vasta, kun se tuli se käsiin. Ei tullutkaan käsiin. No, osu tuohon kätössä. Come on! Tiedä, että minä kuolen tässä kuitenkin tässä bossissa. Kaksi tyhmää pitää vaikea tuossa. Fuck. Pakest. Joo. Vähän on tätä niinku venytetty tätä taistelua. Eikä vieläkään. Come on! Ja pikselit pituiksi. Kuole, paska säveltäjä.
Eikä! Vittu millisekunnista jossakin. No, joko. Joko se oli siinä. Muistatko? Taas sähkö siinä on. Mä ajattelin, että sä ottais sillä, kun klikkaa tämä ruudu. Mun mielestä tää oli vika. Ei vielä, katsotaan sulla. Olus. Katsotaan nyt. Just giving way, go find cover. Mun mielestä se loppui kyllä tähän. Tuossa oli vielä bonuskenttä, niin sitten tää ei katso nyt ollut sitten. Chip and Dale are trapped inside. We lost the lads forever. No vähän sama kuin heittänyt Castlevania ykköselle, että me vielä antaa viimeisen bossin jälkeen healthy tappi. No niin. Mä sitten... Kyllä se meni ainakin alle tuu. Hyvää kaksilta. Hyvää kaksi. Oli. No jäi. Meni se result. No en minä silti oottanut, että se menisi noin helposti. Vaikka minä muistin, että tämä on aika helppo, mutta en muistanut, että se on helppo, että se menee ihan tälleen lontalta. Helppo kuin mikä. Mikäs seuraava peli?